Honkimaan tilitoimisto on perheyritys, jolla on takana yli 35 vuoden kokemus taloushallinnon eri osa-alueista. Palvelemme niin pieniä kuin isojakin yrityksiä joustavasti, ottaen huomioon asiakkaan tarpeen. Jos alkava yrittäjä tarvitsee apua laskutuksessa, hän saa laskutusohjelmiston käyttöön ja laskut siirtyvät automaattisesti suoraan kirjanpitoon. Tuemme luonnollisesti myös ohjelman käytössä. Kirjanpidon lisäksi voimme hoitaa kaiken laskutuksesta kokonaisvaltaiseen taloushallinnon ulkoistamiseen. Esimerkiksi verosuunnittelulla saadaan konkreettista hyötyä yritykselle, ja se onkin tärkeä osa jokaisen yrityksen taloushallintoa. Voimme olla tarvittaessa asiakkaan osa-aikainen talouspäällikkö. 35 vuodessa olemme ehtineet tehdä myös useita yhtiömuutoksia, sukupolvenvaihdoksia ja muita yritysjärjestelyitä. Uskallan sanoa, että meillä on vakaa kokemus myös näistä. Honkimaan tilitoimisto on auktorisoitu Taloushallintoliiton jäsen. Tilitoimistoalan yrityksiä on Suomessa noin 4000, joista noin 800 on auktorisoitua. Tämä tarkoittaa, että meillä on KLT-tutkinnon suorittanut vastuuhenkilö. KLT on taloushallintoalan asiantuntijatutkinto ja arvostettu merkki ammattitaidosta. Maailman kehittymisen myötä kehittyvät myös yritysten työkalut. Niille, jotka haluavat käyttää uusia sähköisiä työkaluja hyödykseen, tarjoamme muun muassa pilvipalveluina paperittomia ratkaisuja. Näitä ratkaisuja käyttämällä asiakas voi säästää aikaa ja rahaa. Lisäksi ne mahdollistavat liikkuvan konttorin, on se sitten auto tai vaikka osa vuotta etelän auringossa. Perheessämme on ollut ja on monenlaista yritystoimintaa. Uskomme, että tämä antaa meille erityiset edellytykset katsoa asioita yrittäjäasiakkaan silmin. Puhumme asiakkaan kanssa samaa kieltä ja rakennamme yrityksille sen näkökulmasta parhaan palvelukokonaisuuden.